Joo, tervetuloa. Ja otin tosta seivistä ja tälleen. Joo. Se ukkeli tulee nyt tuolta. Mennään tänne. Joo, tähän skikka kybä. Pysypä auki. Joo, kiitos. Hello. Joo, nyt mennään tänne. Tuu perässä ja hakkaa toi ovi mulle auki. Eikö mennäs vähän? Tänne näin. Ton ovi on saakassa, niin on ihan kiva osa. Ahaa! Fucking nice. Jos tää onnistuu, niin homma toimii. Älä hakkaa tätä ovea. Hakkaa se toinen ovi. Kiitos, hakkaa pois. Kyllä se örisee siellä vielä. Hakkaa the door. Pistä se ovi saiseksi. Ihmis pede, jos ei pistä. Siihen se on. Siikatkaa. Siis on. Toivottavasti hakkaan sen toisen ovi, eikä tätä ovea. Mene nyt sinne. Kukkuu. Voi fucking derpi. Jeeso. Tulepa nyt tänne, saatana. Voi fucking ihme pelle. Ihmettelee kynttilöitä. Joo, mistä me avain tosiaan löydetään? Tulee tän. Joo, sieltä tullaan. Mihinkä minä menen viilaan? Aha, nyt se taas jumittaa jossa. Siinä jumittaa, tsekatkaa. Voi fuck. Öri. Joo, terve. Ei nyt, saatana. No, heippa. Pidä hauskaa. Hui helvetti, sut on hirveä vauhdisena. Hei. Terve. No niin, moro. Muita sohi. Viimes pede. Minä menen sun kämppää. Hajo elämääs. Niitä vaan. Avaus. Aukee. No nyt saaks. Noin. Ihan selkeästi täällä se avain. Mä vähän nykäsen. Rikotaan pulloja. Ei se oo mitään. Tää voi perse. No just jo. No sieltä se tulla. Siinä on sun kirja. Vähän esteitä siihen, niin... Otapa tuoli. Joo, siellä sen derppaile. Täällä on sun kaveri.
No se jäätä se tulee. See you later. Mitenkäs toi nyt saatas toi ovi tuomaan? Nui hitto! Hirvelä sykkeä tulee kaveri vastaan. Joo, mennään tänne, niin varmaan kuolla. Pistä se toinen ovi sieltä. Onks niin bonus? No joo, ei kun minäpä. Mä otan tän oven. Pistetään tuohon kynttilään, niin näet vähän enemmän. No moro. Tossa on vielä yksi ovi sulle. Pamata sitä vähän turpaan, niin kaikki toimii. Ouch! Joo. Okei. Missähän meille on se avain, saatana? Hei! Vähän siisti. Siellähän se oli matoalla. No niin, nyt mennään helvetti. Niin saatana täys, ettei mitään järkeä. Käydäs hakemassa täältä tämmönen juttu vielä. Tonnehän jäi se yksikin vielä, mutta en mä sitä jaksa hakea. No niin. Moi, tänne mennään. Heippa. Mitäs täällä on? Piano. Onko pianon takana tunnelma? Se voi olla. Kato, tippu siitä. Mitäs täältä löytyy? Lääkettä. Vaivoihin. Ja vähän aivoihin. Jaha. Musiikki rupes pauhaa. Se on lukossa. Tarvitaan avain. Joo. Se voi olla, että siellä on jotain tarpeellista. Hirveesti on taas tommosia, miten nää raamattuja? Ja millähän me nyt saada toi workbench auki? Ei mikä tää workbench? Mikäs täällä on? Pikku luota, jossa on avain. Joo. Oho, mäkin kuoltiin. Tiputtiin 5 senttiä. Seesam aukinen. Wow, salainen luukku aukisi. Sanctuary. Alright, mennä sinne. Ei fakki, pakko lopettaa kot. Pelannut 600 tuntia tätä putkea jo. Ei se haittaa. Verinen kylpy. No fakkiko on taas isomesta. Tänne ei päästä, tää on lukossa. Kirjoitetaan tarinaa. Ei vittu, se on auki. Aha. No ei se kyllä mitään löytynyt, ei sen puoleen. Sinne on lätsähtänyt joku kaveri. Sanktumi ei päästä. Kohta aivastan. Ai vittu. Oho! What the hell? Vähän siisti kuoltiin. Joo, mitähän siihen kirjoitettu? No semmonen paikka. Mennäpä yläkertaan. Oh, vähän iso kynttilöitä. Jumakauta. Tuolla niinku tiputtais naamaa, niin ei ois kivaa.
Joo, se on Lukas. Just. No voi Mooses. Ei tuolki ovi. Käydäpä katsoa mitä täältä löytyy. Jotain tosi siistiä. Se on Lukossa. No ei me päästä sinne. Sinne haluaska. Voi fakki. Jaa, mitä me pitää tehdä? Tykitetään tosta kivi tonne alas. Katsotaanko se pyörii. Sinne niin. Hienosti pyörii. Jaha. Hetkinen, tuot me tultiin. Tuolla on joku jumping putsle. Ihan selkeä, pitää hyppiä. Hypätään tohon, no ei, hypätään. Aha, just. Pistetään tosta vähän juttuja tonne päin. Tätäkin pitää näkää siirellä. Onko näitä alla jotain? Ei oo. Tuonne päälle pitää päästä. Joo, näin mennään. Otetaan tuo tommonen laatikko sinnekin. No, älä tuu alas. Mene sinne ylös. Pysy siellä. Sitten mennään takaisin sinne. En minä osaa. Siihen vaan loota. Joo. Erikoisen näköistä mömmöä. Älähän mene perseskeleessä. Noni. Täällä ollaan. Mitäs täältä löytyy? Siinä on saha. Iso maha, moottorisaha, teurasta ja teurastettava. No, mitäs fakki me täältä tehdään? En mä tiedä. Ihmetellään maailmanmenoa. Miks tuolla? Secret näppi. No, fucking nice. Mikä aukes? Paha sanoa. No, vähän tuli donkkoa jo, että... Jaa, täällä aukes joku salapaikka. Mennään tänne. Huhhuh. Otetaan vähän tommoista elämää koneeseen. No. Päästäisikö jo pihalle? Pyörit kuin 5 vuotta täällä. Aha, täällä taas palvettu saatanaa. Toi pitää hakkaa vasaralta jollain. Siellä on hirveästi kamaa, vähän siisti. Hiplataan tätä vähän. Ei kirjoita mitään. Jumakaata. Mikäs täällä on? Onko täällä mitään? Aha, täällä joku tämmönen bonzo. Ei pysty käyttää. Pystykö sitä käyttää tohon? Ei. Onko täällä muuta? Mistä tää kivi tähän tullut? Hyvin vieri. Yes, sir. Joo, painutaan pois. Mihinköhän sitä tarvii sitä sahaa? Mitäs niissä huoneissa oli? Tuota. Tuolla ei ollut mitään. Kohlipas siellä jotain. Käydäs kokeilemaan, onko siellä jotain siistiä. Ei tähän voi tehdä mitään.
amputaatio pitää tähän jollekin ukolle. Ei saatana salaisille ukolle, joka istu siellä. Käydäs kokeillaan uudestaan. Eiku täällä on se yksi ukko. Amputoidaan sen pää. Kokeillaan. Ei onnistu. No mennään sitten tänne. No voi, fakki pitää mennä ylös takaisin. Tänne vaan. Kokeillaan uudestaan. Vaikka sen käteen tai jalkaa tai johonkin. No ei onnistu. Ui vitsi, hienosti vedetty toi puukkola. Jaa, mikä me pitää nyt amputoida? No mennään pois. Vähän nyt pyörittää, mutta ei saa, että öljyt loppuu ihan siistiin. Ylös ei päästy, tai päästä, mutta siellä ei ole mitään mihin mennä. Tuollakaan ei ollut mitään siistiä. Tuli vaan kivekset päälle. Joo, ei ole mitään. Ei kun tuolla kun ukko. Siellä se vaan istuskelee. Kokeillaan siihen. Voi fakki. Se ei nyt haluta pois. Mikäs tossa on? En tiedä, käsi. Ei onnistu. Tuollakaan ei ollut mitään. Tännekään päästy. What the fuck? Joo, en mä taju. Täh. Kun ei täällä oo ketään amputoidaan. Tääkin ukko on täällä. Kokeillaan tästä. Ei. No voi helvetti. No viedään tää tonne alttarille ja katsotaan mitä käy. Pysypä nyt auki. Eikö pysy auki? No. Okei, ei tarvitse moittaa. Ja onko täällä jos joku salainen nappi taas? Ei paljon näy. Joo.
Tuolla kai mitään ihmeellistä ollut. Joo, en mä tajua. Ovet on lukossa. Avaimia joo. Saha on, mutta silleen en tee mitään vissiin. Tätä pystyy hiplata. Tätä näin. Joo, kokeillaan vielä tuohon oveen. Ei toimi. Ei oo kirjoittanutkaan mitään. Joo, en mä tajua. Tonne ei voida tehdä mitään, eikä tonne noin. Ukkeli on ylhäällä, sille ei voida tehdä mitään. Käydäänkö me koittaa toi ovi tuota? Uudestaan. Ei toimi. Ei toimi. No ei se mitään. Pitää varmaan katsoa jostain, joten ohjetta. Tai sitten mun pitää vaan lähteä pois täältä. Ei pidä, kun ei päästä. Noniin, sehän jäis. Kun ei tätäkään pysty saada tätä ukkoa. Se sen käden saa irti. Toisenkin käden saa. Mitähän mä niitä? Joo, ihan jees. Mistä tää ovi kiinni? Hömppistä höö. Joo, ehkä mietitään tää tähän näin. Mä katson tuot jostain internetin ihmeellisestä maailmasta, mitä tää mennään eteenpäin. Silleen niin. Kokeillaan vielä tuohon. Ei toimi. Alright. Sale tää joku nappi. Siis. Ei ollut. Joo. Jatketaan ensi kerralla. Katsotaan mitä saadaan aikaa. Päästäkö eteenpäin vai? Päästäkö taaksepäin? Alright. Nähdään siihen päin ja tälleen päin. Jees, moro moro.